Alternative. Recommended for advanced players. Medievalia, Doomsdaytä ja Hydroa. Tervetuloa Medievaliin. Tämä on paskaa. No niin. Tämähän on extreme hieno kamemode. Niin on. Oliko tuo pupupuuro, kun sillä oli kiipus? Oli se. Eikö tuotu tänne aina heppat? Eikö joku toinen kiipus kaveri? Peukut silleen. Ai tyymää. No vaan nauraa sitä, että for advanced playerit täällä jotain tällaisia Pyrovision Google-tyyppejä. Hei, nyt tulee semmonen kamikatse. Ai, se toimi! Mä vii koko pisteen itse! Hei! Se on niin tyhmää! Mä vii koko pisteen yksin! Tän voittaa siniset oikeastaan aina. Suunnilleen! Täällä me olen! Always! Ei, mä tapan sun. Oh shit. Tässä on mun seikkailut. Pakittava jumppa. Oi oi. Mä seuraan sun seikkailu tässä. Mitä se helvetä? No niin. Mitä tapahtuu? Oi oi oi. Tää on niin advanced players. Ei tää pelkkää sitä, että mouse ykkäs ja pyörii. Haluuks sä Hydroa? Ei oo. Tervetuloa erittäin advanced pelimuotoon, Hydroon. Täällä tyypit valtaavat alueita. Ja siinä se oli. Koska tämä ei koskaan toimi ja tämä on paskaa niin, että tämä on mahtavaa karttaa. Tämä on mun lempikartta koko pelissä, ei oikein. Missä on sentri? No mä oon kuollut. Mä en muista yhtä miten tämä peli toimii. Varo sun takana, se on Spike. Terve. Kiitos elokuvasta. Ei näin, Rebel Soldier, sinä et pääse tänne. Mulla tuli tänään, kun mä avasin TFN, niin kuusi laatikkoa. Kuusi turhaa laatikkoa. Nautitko siitä? En. Noin, sentrit on aika kuolleita. Tapoin sentri. Ei siis et ollut hyötyä. No joo, tää on tätä. Eiks tää oo tätä hyvä for advanced player?